Antti Lindberg tässä, tervehdys taas. Toinen nyt uuden tubettamisen aikakaudella, eli aloitin 3.9. tämän valtavan massiivisen tubettamisen kertomalla ensin, että minkälainen kanava on kyseessä. Ja nyt sitten mennään kakkosvideoissa, vaan aloitetaan näitä työjuttuja. Ja tänään nyt sitten 4.9. niin mulla on ensimmäinen nettiveneen tilaama koeajojuttu ja sen kuvaukset edessä. Ja se on hyvin mielenkiintoinen keikka. Taustaksi nettiveneessä on ollut avustajana vuosikaudet Raimo Tengvall. Raimo tunnen hyvin vuosien takaa muun muassa auto- ja liikennetoimittajista ja tietysti Puskuri liikenneohjelman, Ylen liikenneohjelman juontajan paikalta. Ja Raimo on opiskellut tässä viime vuodet ja nyt on valmistunut opiskeluista ja sitten siirtyy opiskeluja vastaaviin työtehtäviin. Ja tuo avustajan paikka on nyt sitten vapaana ja netti X, eli siis netti, venettä ja autoa ja konetta ja niin poispäin pyörittävä Otvaan Median yhtiö testaa sitten meikäläisen venetaitoja. No, mulla on pitkä venetausta ja paljon merellä ollut ja se on tuttua hommaa, mutta en ole tätä asiaa niin kuin tuonut esiin enkä mitään venekoja ei ole ennen tehnyt, mutta nyt siis ensimmäinen semmoinen tulossa ja kun mä teen yksin näitä juttuja, me, myself and I periaatteella, niin haaste on tietysti se, että kun lähtee tuosta rannasta veneellä ajamaan, niin millä ottaa niitä kuvia. No, tietenkin voi ottaa rannassa kuvia, ja ottaa kuvia jo siinä, ja aion myös tehdä semmoisen niin kuin esittelyvideon. Niin tää vene, mitä käyn ajamassa, niin on tota noin... päästä surisee sen verran paljon, että yes, Master Pro 470. Sorry, oli niin ajatukset täällä tässä laitteessa, josta kerron ihan hetken päästä. En mennä muistaa venettä. Mutta alumiinivene, joka käsittääkseni rakennetaan Pietarin telakalla. Mä en tiedä tätä venäläiskytköstä, että onko se niin venäläinen merkki. Ei oikein netistä mennä löytyä niin tietoa, mutta liike, josta mä saan tämän veneen lainaan koeajoa varten, niin on luvannut sitten vastaa mun kysymyksiin, mua meidän kello 11 sinne. Ja Master Pro siis koeajossa ja tämmönen pulpettivene, apovene, boosterin kilpailija, boosterin varmasti aika moni suomalainen tunnistaa. Mutta jos mennään siihen ongelmaan, niin haaste on se, että millä kuvaa itse itseään veneessä ja veneellä ajaessa. No, ne on yksi vaihtoehto on sitten tosiaan se, että laitulla kuvaa jälleen toistoa, mutta toinen vaihtoehto on se sitten, että millä saa niitä niin sanottuja ajokuvia, missä vähän tyrskyä ja voi vähän niin kuin näyttää mukavasti niitä veneen ominaisuuksia. Siis tommonen perus vene, niin sen ominaisuus on se, että mennään vaikka jokin mökki saareen ja sen pitää niin turvallisesti hoitaa ne kamat ja ihmiset sen saareen. Mulla on tästäkin kokemusta, meillä on mökki ollut saaressa aika 80-luvulla ja tiedän sen maailman, niin siinä on ennen kaikkea se kantokyky ja kuljetuskapasiteetti ja se turvallisuus keskiössä. Ja silloin vedettiin muuten boosterille. Boosterissa on paljon kokemusta. No joo. Yksi vaihtoehto on se, että menee semmoiseen aukeeseen paikkaan. Sitäkin ajattelin vielä merikortista katsoa, että löytyisi semmoinen paikka, jos olisi joku laituri, niin voi laittaa sitten kameran, videokameran tai parikin ja ne kuvaa ja mä ajelen siinä ja siitä saan semmoista ajokuvaa. Sitten mä laitan tietysti kameroita kiinni, GoProta, mulla on Canonin Mini X. Ja pyrin myös sieltä niin kuin veneen kyydistä jonkunlaisen pienen videoselostuksen tehdä. En aio tehdä sellaista videoa, jossa on niin kuin täys koeajo, vaan enemmän niin plussat ja miinukset. Tämä on myös sun nettiveneen toive, napakka video. Ja sitten tekstissä tulee enemmän sitten niitä muita ominaisuuksia. Mutta tosiaan tämä kuvaaminen on se haaste. No, yksi keino on tämmöinen Mavic, joka on ollut mulla vuoden 2017 alusta. Silloin kun tuli, niin otin ja tällä aika paljon kuvannut erilaisia juttuja. Olen muuten myös sitten Trafin listoilla, eli joudun jokaisen lennon merkkaamaan. Sinällään se on huvittavaa, että listalle ilmoittaudun tuossa vuoden 2017 lopulla. Myönnän rikokseni, en ole heti ilmoittautunut, mutta nyt olen siellä. Ja en ole muuten kertaakaan lentänyt sille listalle menon jälkeen. Mutta siihen kyllä vaikuttaa osittain se, että täällä yhdessä kuvauksessa tuossa syksyllä 2017 niin kävi niin, että tuolla katsastuskonttorilla plussa katsastuksen konttorilla tuolla Tikkurilassa, niin se ajo meikäläinen liian lähelle semmoista autonnostotelinettä ja osui vähän siipi siihen ja pum, se meni niin kuin lappeella ja alas siitä noin 1,5 metristä. Ja sen jälkeen niin sitä on vähän huolettu ja näin, mutta en ole kokenut sitä ihan stabiiliksi vieläkään. Ja
aion pienen koelennätyksen tehdä nyt ennen sitten varsinaista kuvausta ton Master Pro 470 kanssa. Muut kamerat, mitä mä aion käyttää, mä aion muuten jossain vaiheessa tehdä videoon noista kameroista, mitä mä oon käyttänyt tässä vuosien varrella, tai ennen kaikkea ehkä nykykalustosta, koska mä oon sitten myynyt niitä vanhoja kameroita pois sellaisia, joita en oo enää tarttunut. Mutta tällä hetkellä niin pääkamera on Canonin C100 Mark II elokuvakamera, joka on nyt tämä kuva. Ja sit mä käytän Canonin CX10, joka on 4K-kamera. Joka eilen oli mulla kakkoskamerana, kun mä tein tuon tervetuloa kanavalle, mutta se pirulainen, jos on yleensä ollut aika hyvä tarkennus, mutta tuli tosta sivusta, niin se ei tarkentanut, niin ei voinut käyttää sitä kuvaa. Ja nyt laitoin kakkoskameraksi sitten vanhan luottopelin, jossa on tämä kuva, näin heiluja näytetään tänne näin, tämä kuva, niin se on Canonin 60D, joka tekee semmoista tosi kivaa elokuvallista fiilinkiä. Toki nyt polttaa kyllä joku verran täällä, näin puhuttiin tätä kuvaa, mutta meditissä voidaan vähän vääntää sitä. Jep, ja sitten mä oon käyttänyt vuosikaudet, se, kun se tuli markkinoille, niin Panasonicin GH4, tykkään tosi paljon edelleen. GH5 tietysti polttelee, mutta nyt ei oo kerta kaikkiaan pelieuroja hankkia mitään uusia kameroita, enää nykyinen kalusto edelleen niin hyvässä kunnossa. Sitten tosiaan pari GoProta, se Mini X. Sitten löytyy vielä klassikkopeli valokuvaamiseen, Canonin Mark II. Canonin 5D Mark II. Tykkään erittäin paljon kamerasta, todella hieno peli ja siitä en tule luopumaan ikinä. Sitten mä kuvaan paljon kännykällä, tänäänkin aion kuvata sitten DJI tämän kahvan kanssa, jonka nimeä, tässä on joku ihme nimimuisti juttu. Mulla on muuten semmonen tässä niin kuin kameran kanssa, mutta sitten tää kahva, joka nimeä muistan, laitan sen kännykän, koska tuo kännykän kamera on parempi tuossa mulla iPhone 7 plussassa, niin mä teen sen videon sitten siellä rannassa, kun mä hyppään veneeseen ja käyn sen läpi siinä niin mä aion tehdä sillä 7 plussalla. Mut jep, nyt alkaa sellainen tilanne, että täytyy kerätä kimpsut ja kampsut ja lähteä ajelemaan tonne kohti Jollasta, Itä-Helsinkiä ja aloittaa sitten ensin koe jollain ja sen jälkeen sitten keskittyä niin kuvien ja videoiden ottamiseen. Eli materiaalia pääset sitten katsoa, kun se on valmista, ja ehkä mä jotain pientä esimerkkiä saatan tähänkin videoon leikata, jos ehdin. Tavoitteena olisi kuitenkin, että tänään 4.9. saisin tämän videon julki, eli voi olla, että nyt tähän ei tule sitten niitä esimerkkikuvia, mutta tulee sitten aikanaan nettiveneeseen, siitä toki ilmoittelen. Kiitos, kun seuraat kanavaa. Jos tykkäät mun jutuista, haluat tietää lisää elämänkuvan tuottamista, mun ajatuksista siitä, mä oon pitkään TV:tä tehnyt, videoita tehnyt itse asiassa vuodesta 2004, no aloitus on ehkä vähän aikaisemmin, mutta 2004 niitä on näkynyt niin julkisesti näitä meikäläisen tuotoksia, niin tilaa ihmeessä kanava. Osoita sillä, että dikkaat, kommentoi, jos on tää kommentoitavaa, kysy, jos jotain haluat kysyä näistä vehkeistä, me tässäkin esiintyy. Kiitos, kun oot messissä ja toivottavasti pysyt jatkossakin. Kiitti. Moro.